Heippa, olisi tammikuun suosikkien aika ja mulla on tästä taas ihan törkeän paljon tavaraa, että aloitetaan heti. Ja nämä on siis kosmetiikkatuotteita. Kaikki. Tällä kertaa. Ja mä aloitan näistä hiustuotteista, eli mulla on nämä Tresemmen 7 Day Smooth System hoitoaine ja samppo. Näitä on käyttänyt tosi paljon ja mulla on näihin se jätettävä hoitoainekin sitten, mikä pitää niin kuin suoristusraudalla sitten niin kuin aktivoida hiuksi. Sitä on käyttänyt pari kertaa, noin kerran viikossa aina. Ja näistä on tykännyt tosi paljon, että mulla oli aika sellaiset pörröset hiukset tuossa jossain vaiheessa, mutta nyt ne on taas ihan hallinnassa. Elikkä jos on pörröset hiukset, niin näillä saa ne takaisin sileäksi. Ja sitten mulla näkyykin täällä vähän tällaista punaista väriä, niin mä oon tätä sekoittanut hoitoaineeseen aina pieniä määriä. Ja sillä saa vähän sitten tällaista niin kuin pientä sävyä. Ja jos haluaa enemmän sävyä, niin sitten ei sekoita tätä hoitoaineeseen. Että nämä on kyllä tosi kivoja. Mulla on näitä ainakin ruskea. Sitä mä nyt en ole kokeillut, mutta tuosta on tykännyt. Sitten mulla on tämä on Lushista Candy Mountain kylpyvaahtoviipale. Ja mä laitoin tän 4 osaan ja sitä on nyt noin paljon vielä, 1/4 jäljellä. Ja me ollaan mun tytön kanssa käytetty, että mä oon käyttänyt jalkakylpyyn ja sitten hänelle mä oon laittanut kylpyyn tätä ja se on 2 ja mä en saanut sitä olemaan nuolematta sitä vaahtoa, koska tää tuoksuu niin törkeän hyvälle niin kuin ihan karkille, niin se oli siellä niin kuin joulupukki sitten suuvaahdos, mutta ei tullut siihen kummempia oireita. Nää taitaa olla ihan luonnon raaka-aineista tehty, niin ei tullut sitten vattakipieksi, mutta se siinä on vähän ongelmallista, että kuinka sen saisi olemaan syömättä sitä kylpyvaahtoa. Ja sitten myöskin tämä Snow Fairy. Ja mä oon yrittänyt käyttää tätä niin kuin tosi vähän ja aina siihen pesukukkaan muutama loraus. Ja sitten sillä pesukukalla levitään sen ympäri kehoa, niin sitten tätä säästyy, koska tää on limited edition. Elikkä sitä ei saa. Mun käsittääkseni niin kun muuta kuin talvi- tai jouluaikaan. Ja tää on myöskin siis sieltä Lushin verkkokaupasta. Ja aivan ihana kans sellainen karkkinen ja kaikkea ihana tuoksu. Sitten mä löysin tätä. Tää on sitä ruusuöljyä hiuksille. Tästä tuli Liveboxissa joskus sellainen pieni purkki, mitä mä oon säästänyt ja todella varovasti aina laittanut, että siitä säästyisi tosi kauan. Elikkä tää on ruusulta tuoksuva hiusöljy ja ihan muutama tippa riittää mun pituisille hiuksille tosi hyvin. Ja tässä on niin ihana tuoksu, että mun mieskin kysyi, että mitä hajuvettä sulla on sitten. Mä että ei mitään, mulla on ruusuhiusöljyä. Että tässä on niin kuin tosi ihana tuoksu ja se pysyy kyllä hiuksissa kauan, että aivan ihana tuote. Ja mulla on hiuksillesi.fi-sivustolla aina teille sellainen alennuskoodi käytössä. Mä linkkaan sen tuohon alas ja voin kirjoittaa tähänkin, mä en muista sitä nyt ulkoa, mutta sillä saatte vielä näistä edullisista hinnoista, olikohan se 10% pois. Ja tätä suosittelen kyllä käydä sieltä etsimässä. Mä etsin tätä nimittäin itse joka paikasta juurikin sen Liveboxin näytteen takia, mitä on sitten pihtaillut. Ja nyt mä löysin tätä ja mä oon niin onnellinen. Tää on niin ihana. Ihana tuote. Sitten tässä on kyllä nyt varmaan liikaa. Mulla on niin kuin näin paljon täällä, että mä näytän nää nopsaa, koska tässä ei kovin moni ole niin kuin varsinaisesti uusia. Elikkä tää on Goat's Milk. Tässä on Night Cream ja Day Cream. Ja nää on superkosteuttavia. Mä oon nyt nämä talvi-iholleni ottanut sen takia käyttöön.
Ja näitä saa ainakin Keskiseltä ja sitten muistaakseni Sokokselta vai mistä. Jos joku muistaa, mistä näitä saa, niin voi jättää tuohon alle viestiä. Ja sitten mulla on ollut Bodyshopin vartalovoiteena tämä hunaja. Ja mä otin tän nyt tehokäyttöön niin, että mä saisin tämän loppumaan, koska mulla on niin paljon näitä voiteita, niin yritän vähän sitten käytellä niitä, ettei ne mene vanhaksi. Ja tää on nyt ollut tosi, mä en tästä tuoksusta, tai hunaja ei oo yleensä niin mun lemppari, mutta tässä on niinku sellainen, ei mitenkään äklomake, että tää on ihan hyvä. Ja se, miksi tää on suosikeissa, on se koostumus, että se todella kosteuttaa ja pitää pehmeänä. Ja seuraavaan pesuun asti kestää. Sitten mulla on täällä tällainen. Nää on nyt niitä uusia Garnierin Micellar Cleansing Wipes, eli meikinpoistoliinoja. Ja nää on aivan ihania. Nää on niin superpehmeitä. Ja näissä on tarpeeksi sitä ainetta, että sillä pystyy pyyhkiä koko naamasta meikit pois. Ja myöskin ripsarit lähtee. Eli jos ette ole vielä kokeilleet, niin suosittelen. Ja myöskin se Garnierin Micellar vesi, se pullo on mulla vielä käytössä. Tokikin, että siitä en kyllä luovu koskaan. Ja sitten täällä olisi, mä näytän vaikka nuo kynsikamat vielä. Elikkä Avonin keelikynsilakka valkoinen. Mä oon viihtynyt valkoisessa kynsilakassa koko tammikuun ajan. Ja edelleen, vaikka nyt on jo helmikuu alkanut, mutta saa nähdä missä vaiheessa tää kiinnostus valkoiseen kynsilakkaan lopahtaa. Mutta se on jotenkin niin ihanan niin kuin lumi sellainen raikas ja puhdas. Ja nyt mulla ei ole edes mitään kynsikoristeita, että ihan pelkät valkoiset, ja nämä on nyt lempparit. Ja sitten on pakko näyttää tämä Je Suis. Tämä oli se päällyslakka, joka kuivattaa niin kuin sekunnissa tuon kynsilakan. Ja mä oon tätäkin käyttänyt ahkerasti. Ja tuon mä ostin Kiksistä, mutta niitä sai jostain verkkokaupastakin. Ihan suomalaisestakin ehkä. Ja sitten on tää Daddy Oil. Ja tää ei kulu millään, vaikka mä käytän tätä kuinka ahkerasti, mikä on ihan hyvä juttu. Mutta tätä laitan siis kynsinauhoihin ja sitten myöskin ihan kynnelle, kun otan kynsilakkaa, on vaihtamassa uudestaan valkoiseksi, niin siinä välissä pidän hetken tuota öljyä koko kynsille. Ja sitten on, tätä on käyttänyt paljon, tämä Lumenen Mineral Foundation, ja mulla on sävy 1, inkiväärikerma. Ja tää on tosi ihanaa, niin kuin on se Lumenen CC-voidekin, mutta tää on ehkä vähän tummempaa. Ja mulla on tätä nykkiä, tää on jotenkin, tää on niinku toinen iho kuin sen. Mä käsillä vaan tän levittelen. Ja tää ei oo kovin peittävä, mutta sitä vartenhan meillä on sitten täällä peiteaine. Elikkä yllättäen tämä Mackin Pro Longwear Concealer on täällä. Ja mulla oli se NC15 sävy, elikkä vaalein. Ja aluksi mä painoin tätä, siitä tuli niin kuin aina täysiä sieltä, mutta nyt mä oon oppinut, että mä pikkuhiljaa painan, täällä on siis pumppupullo, niin tosi pikkuhiljaa painan ja pidän kättä alla, että sieltä saa niin kuin sen verran kuin tarvii, koska muuten sillä yhdellä pumppauksella saa peitettyä koko naaman ja sitä me ei haluta, tai halutaan joskus, mutta jotenkin haluan säästää tuota, koska tää maksaa jotain 20 tällainen pieni, mutta se on kyllä tosi hyvää. Ja se on tuolta Sokoksen verkkokaupasta. Sitten mulla on täällä Avonin Sivellin. Ja tätä on tykännyt käyttää. Tää on Makeup Academyn tällainen irtopuuteri. Ihan, nää on ollut mulle jo kauan, mutta nyt on taas huomannut, että mä oon palannut näitten pariin, ja tää puuteri on sävyssä translucent, eli läpinäkyvä tai jotakin, ja näitä saa Avonilta ja näitä saa tuolta Makeup Academyn
nettikaupasta. Ja tää kestää, että ei oo kulunut niinku yhtä ja tää on ollut mulle jo monta vuotta. Sitten on taas tää nyt, ei tarvitsis vissiin joka videolla näyttää, mutta täällä on tää Lumenen aurinkopuuteri. Ja se on nyt taas ollut tässä, koska mulla, mä ostin Avonilta tällaisen, tää olis kunkkisivellin. Ja tällä, tää on niin sopivan kokoinen, niin kun, että tällä mä oon tätä laittanut tänne varjostuksiin. Ja sitten myöskin vähän ohimoille nostanut, että nää on ollut hyvä pariskunta. Ja tää sivellin, jos laittaa sitä Avonin uutta matta meikkivoidetta, mikä on siinä lasisessa kulhossa, niin tää on just sopiva sinne. Ja tää maksaa 5 €, ja tää on ihan joka paikan höylä sivellin Avonilla. Tää on nyt liikainen, mä oon pahoillani. Sitten yllätys, yllätys, mitä mä aina sanon, että mä en tykkää käyttää. Mutta nyt mä oon käyttänyt ripsien taivutinta. Excuse me. Elikkä mä en tiedä mitkä nää on. Näin varmaan on mikä. Oisko nää Avonin ehkä? Mä en tiedä, näissä ei lue mitään, mutta siis ihan ripsien taivuttimet. Ja mä oon saanut, mä en tiedä näkyykö nämä ripset nyt, mutta mä niin kuin tajusin sen, että sitä nahkaa, luominahkaa ei ole pakko tunkea sinne samaan väliin. Että. Ja sitten kun taittaa niin kuin 3 kohtaa tai useammasta kohtaa, niin se on ihan ok. Eli mä oon nyt niitä käyttänyt tässä muutaman viikon jo. Ja sitten on vielä yksi poskipuna. Tää on Seppälän. Tää on 01 Sweet Apricot. Elikkä tällainen vähän persikkainen. Ja mulla on sitä nytkin. Se on aika tällainen, ei mitenkään vahva väri. Että ihan kiva sellainen pieni persikkainen hehku tulee siitä. Ja sitten myöskin luomilla on tykännyt käyttää. Mulla on ollut tää Maybellinen Big Eyes. Tää on 01 Luminous Brown. Ja tässä on todella hyvät nämä värit ja todella pigmenttiset. Ja mulla on tätä nytkin silmissä. Ja tuo oranssi on ollut aivan ihana, että mä oon siihen jotenkin palannut aina vaan uudestaan ja uudestaan. Ja mä tein niinkin yksi päivä, että mä ensin laitoin nämä ruskeat sävyt paikoille ja sitten sormella toputtelin tuota oranssia tuohon liikkuvalle luomelle niin, että se oli tosiaan niin kuin oikein oranssia. Mä todella on nyt siitä tykännyt sitten. Ja huulituote on Avonin tällainen kosteuttava huulivoide, värillinen kosteuttava huulivoide. Ja mulla on tätä nyt huulistakin, tää on tällainen pinkki ja tän nimi on Reviving Raspberry. Ja oon tosi paljon tykännyt. Ja tästä saa aika paljonkin tätä väriä, niin kuin huomaa, mutta sitä pystyy säädellä, että laittaa sitten vähemmän, jos ei halua olla ihan superpikki. Sitten viimeinen suosikki, Avonin Mesmerize parfyymi. Eau de Toilette, okei, eli tää ei ole parfyymi, mutta tässä on niin ihana tää tuoksu. Ja mä en osaa taas selittää, mutta tää näytti tällaiselta purkilta, mikä ei oo yhtään mun tyylinen. Eli tää on niinku ihan, tää näyttää, että tää on oikein super niinku sellainen voimakas tuoksu ja sellainen maskuliininen jopa. Mutta ei onneksi ollut, että mä oon tätä nyt suihkinut kyllä. Ja vaikka tää ei ollut parfyymi, mitä mä luulin, että tää on, niin silti tää pysyy tosi kauan, että pitää aika vähän osata laittaa, että. Mutta tää on aivan ihana. Ja tuoksukuvauksen, tuoksukuvaus on, että ihana. Varmasti netistä löytyy, jos jotakin kiinnostaa. Ja myöskin Avonin kuvastossa on aina se tuoksukuvaus. Sitten mulla on tässä, niin kun, mitä mulla ei yleensä ole, mulla on 3 niin kun epäsuosikkia.
Ja ekana mulla on valitettavasti tää Rimmelin PP-voide, mikä tuli Livboxista. Vaikka mä yleensä rakastan PP-voiteita, niin tämä ei vaan niin kun sopinut mun iholle. Eli tää jäi niin kun siihen jotenkin niin kun korosti huokosia, vaikka mulla ei, mä en edes tiennyt, että mulla on huokosia, mutta oli. Niin meni jotenkin niihin ja korosti niitä ja sitten ehkä näytti sellaiselta ihan, että mun iho hilseilisi ja kaikkia. Ja mä oon yrittänyt tätä useamman kerran sekä alusvoiteella ja pohjustuksella ja pelkällä kosteusvoiteella ja pelkkää tätä. Ja ei, se vaan ei. Mä en tiedä, mikä onko mun ihosvika vai ootteko te tykännyt tästä. Mutta mä vien tämän, mulla on kirpparilla edelleen se pöytä, niin mä vien sen sinne myyntiin. Ja tää ei nyt meinaa loppua ollenkaan. Tää on Dermosillin Amaryllis käsivoide. Tää on viime vuodelta jo jäänyt. Ja tää on niin sellaista, tää on aika sellaista luirua. Elikkä ei kovinkaan kosteuttava, sellaista vähän niin kuin olisi vettä sekoitettu tai jotakin. Ja viimeisimpänä ei-suosikkina on valitettavasti tämä Henkan ja Maukan Body Butter. Eli H&M:stä tilasin, koska tässä on ruusukultainen kansi. Kyllä, ihan vain sen takia. Ja tämä tuoksu, se tuoksuu tässä ihan ok. Mutta mun iholla se ei. Mä en tiedä, mä en vaan tykkää tästä. Mä en tiedä, mikä tää on. With white flowers and amber. Tää kuulostaa ihan, että mä tykkäisin tästä, mutta en kyllä. Ja sitten tää pysyy iholla tosi kauan, mikä on yleensä tosi hyvä juttu. Siis se tuoksu pysyy, mutta nyt mä en tykkää, että tää pysyy mun iholla. Ja mun täytyy keksiä tälle jotakin, koska mä haluan pitää tän rasian itselläni, mutta tän sisällön mä joudun tekemään sille jotain. Mutta tässä siis suosikit ja nyt vissiin ensimmäistä kertaa epäsuosikitkin mukana. Ja toivottavasti viihdytte ja nähdään taas seuraavan videon parissa ja heippa!